No niin, nyt tässä lähdettiin liikenteeseen ja täällä alkaa tämmönen vähän kostea ilma, että varmaan tulee vettä, kun mennään tulla tuossa roskiksillakin jo, että vähän tippuu vettä, kun mä käyn roskiksilla ja ei se tarvi ihan kun pikkulapselle sanoisi, mikä on se suhisemerkki, vähän niin kuin S-merkki, tai niin kuin toi vähän niin kuin semmonen merkki, mikä käännetään väärinpäin kattoon kiinni, semmonen koukku, kattokoukku, semmonen S-muotoinen kattokoukku, joka ruuvataan sinne, mutta se on toisipäin ja sen alapuolella on piste. Ja tiedän, ja sitten tiedän sen, että on pelkkä viiva, minkä alapuolella on piste, niin tiedän, mitä molemmat tarkoittaa. Niitä ei tarvitse meikäläisen vääntää kuin pienelle lapselle, joka ikinä niistä tiedä, mitä kyllä minä tiedän, mitä ne on. Ja se kuuluu siihen, on sanan kahden kirjaimen loppuun tulee semmoinen merkki. Niin meikäläinen tietää, mitä se tarkoittaa. Niitä ei tarvitse vääntää rautalangasta meikäläiselle ja yrittää selittää, kun vastasyntyneelle. Mutta ei siitä sen enempää, niin mäkään on lähdössä kovaa kyytiä tästä eteenpäin. Ja toivottavasti ei ihan sada sitten, kun meikään tässä menee. Nyt vähän tihuttaa jo pikkusen, että vähän mennä jo pienä tihuttelua tulla tässä, mutta mennään tässä sitten eteenpäin nopeasti sitten. Joo, siinä oli katulätkät menossa, toi on hienoa, kun on just hienoa, kun nuoret pelaa katulätkää. Se on jees. Se on hienoa, kun pelataan katulätkää. Niinhän se pitäisikin. Pitäis pelatakin katulätkää. Ettei ne ole pahanteossa. Kun ne pelaa katulätkää, niin nuoret ei ole pahanteossa. Se on se hyvä asia. Katulätkä on ihan jees. Paljon parempi se on, kuin olla mennä tuolla ja kiusata ihmisiä. Se on paljon paremmin mukavampaa. Katulätkä on 5 vuotta. Itsekin pelaisin katulätkää, jos olisi porukkaa pelata. Lähtisin heti pelaamaan kunnolla katulätkää. Mutta ja näyttää vähän, että miten ne ylämummot lähtee, kun pelaillaan vähän semmoista. Jos maalivahdit ja kaikki, niin voisi vähän kikkailla ja heittää vähän niin kuin ylämummoja pistää menemään. Pallot ylämummoon. Jos tennispallolla tai sitten tuolla sählypallolla pelataan. Mut ei tässä sen kummempaa, niin mä nyt luikkaan tästä eteenpäin. Oikein mukavat aamun jatkot teille kaikille ja näihin kuvia tunnelmiin. Täällä on vähän lehtiä. Mut ei se mitään, näihin kuvia, näihin tunnelmiin.